Okei. Lento lähtee 15 minuutin kuluttua. Missä on Matti? Matti! No lähtee lennolle. Se lähteekin jo Ollaan nyt siis Islannissa ja odotellaan tässä koneeseen pääsyä. Ja Matilla on tällä hetkellä sushit kädessä, joten herkkuja lentokoneessa. Nähdään taas. Mie ja Julia saavuttiin nyt tänne Saskatoonin Kanadaan. Kello on tasan keskiyö. Me ollaan oltu liikkeessä yhteensä noin 24 tuntia koko päivän verran. Ja meidät nouti lentokentältä tällainen intialainen taksikuski, joka kysyi meiltä, että ollaanko me totuttu kylmään ilmastoon. No, totta kai vastattiin, me ollaan Suomesta. Hän sanoi siihen, että hyvä, sillä tyypillisesti täällä on talviaikaa, voi olla -50. Okei. Ja normaalisti se on -40. Aivan. Miten ihmiset elää täällä? Miten ne elää? No niin, huomenta kaikille. Tai iltaa, kuten se kello siellä Suomessa on. Eka yö on vietetty Kanadassa, täällä hotellissa Parktownissa. Ja nyt me lähdettiin aamupallaan ja ehkä katsoisi, missä herätettyä Julian samalla. Kun ne vaan muistaa, mikä näistä on Julian kämppä. Huomenta, sano terveisiä. Terveisiä. Good morning. Ensimmäinen päivä yliopistolla ja mitäs nyt on levänneeltä, nuhaiselta. Ensimmäiselle tunnille ollaan menossa tästä kohta puoliin, jos löydetään se ja jännitetään. Okei, no niin, me ollaan menossa ensimmäiseen luennolle Artskeldingin anatomiaa ja meillä on mitään hajua, missä luokka sijaitsee. Olisi kätevä Sorenius täällä pitämässä meidät niin ajan tasalla sen luokan tuonne monelta, niin on toinen huomio, minkä me on tehnyt tällä paikassa on se, että täällä on todella paljon ulkomaalaisia opiskelijoita. Täällä on paljon Intiasta, Afrikasta sekä... Mikä se yksi paikka oli? No, me ollaan nähty muutama peruskanalainenkin täällä varmaan jossain. Mutta kanalaiset on täällä varmaan kuitenkin vähemmistö. Ja ne, jotka täällä on, niin niillä on lippalakki. Ja mulla tuntuu niin ormolo, kun mulla ei ole lippalakki ja mulla on ananas. Täällä on kellään muulla ananasta kuin mulla. Se häiritsee. Mutta meille tulee pikkuisia kiire, me lähdetään tästä nyt sinne luennolle. Heippa, tervetuloa kaikille! but you had your hand on the saw. I was like, well, that's already unsafe. That's too hardcore. Yeah. Täällä me nyt ollaan Kanadan keskustassa. Täällä sataa ihan älyttömästi. Mulla on menossa katsoa ilotulitteita Riverbankille.
Ja eilen käytiin katsomaan peliä, silloinkin satoi hälyttömästi. Meillä oli vaan oikein hyvä tuuria täällä koko aika. Just kun on 4 vapaata, niin joka päivä sattaa. Mutta sitä huolimatta terkkuja kaikille.